Hellureja hellät tunteet! Minun nimeni on Jaakko Parkkali ja tänään me reagoidaan Farmi Suomen jo 7. jaksoon. Farmi Suomi on TV-ohjelma, missä 12 tunnettua henkilöä heitetään maatilalle. Heidän tehtävä on tehdä siellä erilaisia tehtäviä ja ennen kaikkea hoitaa maatilaa keskenään. Myös tää on kilpailu, voittaja voittaa itselleen 30 tonnia ja puolet kilpailijoista on jo lähtenyt kotimatkalle. Anu Saagim, Niko Saarinen, Seksikäs Suklaa, Sara Safa, Katja Kätkä sekä minun ansiosta viime jaksossa, niin Juha Mieto on lähtenyt kotiin. Kuka lähtee tänään? Mitä tapahtuu tämän päivän jaksossa? Se selviää nyt. Ohjaaja Matte valmis? On. Kyllä. Meikki oli naamassa, kaikki ok. Laitetaan Tivoli päälle! Nauhoitus päälle. Ei oo. Ok. Päivä 19. Kotiikävä alkaa tulla puseroon. Kato, onko Jaki aamulypsyllä? Nyt voi tapahtua ihan mitä vaan. Ai! Ai! Nyt onko se tosta sate? Mä oon ihan hengästä, jopa vaan leikkaudut sydäntiin. Sieltä Juuso, Mäkkäri, Mäki lähde. Mitä Juuso tulee meille kertomaan? Se tulee kertoa meille tuttuun tyyliin jäähyväs kirje. Kattokaa! 6 tyyppiä jäljellä! Huomenta. Vähän unisen näköistä porukkaa, vaikka aamuhan on jo pitkällä. Onko teillä kukkorikki? Mun ei kato painaa siitä, että minulla on kilpailu. Ja sitten mulla on yksi siellä kämpässä ja kaikki muut on lähtenyt kisoihin. Ja mä menin katselemaan unissani verhoista. Jaakko sai tarpeeksi ja vaihto huonetta. Mä nukuin Amin vieressä siinä sen aikaa, että sinä olisin, että mä lähden menemään. Mä uskallan nää olla tässä. Se vetää joka yö leikkiä tää. Okei, menee uniin saakka tää kilpailu. Se oli oikeesti Farmilla aika pelottavaa siis se, että jos me oltiin vaikka siinä niin kuin isossa tuvassa Amininkaan vaan pelkästään kahdestaan nukkumassa ja muut oli makuhuoneessa, niin joka yö mä heräsin siihen, että Amini jostain, tiedätkö, kävelee yhtäkkiä, tiedätkö, iso, tiedätkö, pimeä haamu kävelee siellä tälleen ja tiedätkö, ilman nyrkkeilee tai jotain, niin Amini oikeesti käveli tuolla unissa. Se oli ihan täysin psykopaattista. Tämä oli antoisa kokemus ja se, että sain olla täällä näinkin pitkän ajan. Se antoi minulle juuri sen, mitä sen ajattelinkin olevan. Juha on myöskin nimennyt teidän joukosta seuraavan torpparin. Valitsen torppariksi. Aminin. Wow! Näin se on. Vamaan Aminin! Hyvä Amini! Koira haudattu. Kyllä me tiedettiin, että Aminista tulee torppari. Kyllä se oli aika varmaa. Jos mietitään kilpailun kannalta, niin mun oli itse tässä vaiheessa aika hyvä fiilis. Mä olin kahdesti ollut viime jaksossa pudotuksessa. Molemmat kaksintaistelut oli voittanut, palannut Farmille, ja kun mä tulin takaisin Farmille, niin mä oon pudottanut samalla koko kisan kovimman kilpailijan Juha Miedon, plus mun sen hetken Farmin muutenkin paras kaveri Amin Asikainen valitaan torpparis, joka meinaa sitä, että mulla on aika hyvät lähtökohdat, kun lähdetään seuraavaan nimeämiseen, joten mulla oli semmonen fiilis, että huh, nyt mä saan ehkä hetkeksi pienen niinku sotataistelun, jos mietitään tätä itse niinku kilpailua. Takto pitää päästä ajumaan. Mikä ajumaan? Se on päiväkirja. Pakko päästä ajamaan lammasta. Struktori pitää päästä ajamaan. Seipäälipi. Hei, mä oon kuitenkin 23-vuotias nuori mies ja mun kropassa on aika paljon testoa. Ja mä tykkään joka tapauksessa tehdä itseni kanssa asioita. Niin mä nyt satuin päiväkirjaa kirjoittaa, että mä haluun ajaa lammasta, mut hei. Älkää tuomitko, eihän ne farmilaisetkaan mua tuomitse. 30-40 senttimetriä Jussi. Se on se munan pituus, mistä puhuttiin. Hän on täällä tänään, siksi mä tätäkin symbolipehtori. Mies, jota muut kadehtivat. Mies, jota ei pysäytä mikään. Eli meidän pitäisi tilalla otella syyshommia tässä. Okei. Okay. Eli mulla on tässä tämä lohko. Niin tää pitäisi teidän levittää siihen lanta ja kyntää. Okei. Okay. Ja se tehdään tämän päivän aikana ja huomisen päivän aikaa, kun se vähän kerkii se viilos kuivahtaa, niin sitten te muokkaatte ja se kylvätte siihen rukkiin siemenet. No sit toisena tehtävänä teillä on kerätä omenat tuosta puista ja tehdä omenahillo. Kolmas työmaa on sit semmonen, että nyt siivotaan sitten noiden eläinten jätökset noista aitauksista ja muusta niin tuonne lantalaan sitten. Ja nyt kun se kanakopinkin siivoo, niin nyt ruvetaan opettamaan myötä, kanatkin lasketaan irti.
tähän niin, että hanhet ei ole samanaikaisesti irralla. Hanhet! Ja sitten, perkelee hanhet! Olen huomannut, että tällä tilalla on ollut vähän tämmöiset ihan perinteiset naisten ja miesten työt, niin tilojen pitää varautua siihen, että tilanteita tulee, missä pitää kaikki osata kaikki työt. Okay. Eli nyt pannaan vähän palettia sekaisin, että ai niin. Miehet ottaa sitten hoitaakseen keittiötä. Naiset hoitaa sitten tämän lannanlevityksen ja kynnön ja kylvämisen ja niitä. Niin vaihdette nyt nämä paletit ympäri. Tuoks ne jätkät muuten ne paskat sieltä karsinoista tänne vai? Ei mun käsittääkseni. Okei. Okay. Mutta sitten kun tämä pitää niinku olla silleen, että tämä riittää sit koko alalle, että sehän ei tule hirveän paksusti, niinku, kun heittää, että... Oishan se ollut kiva, että sitten Riina olisi näyttänyt mulle ja Nooralle, että miten sitä traktoria oikein käytetään. Ja sehän meni vähän silleen, että Riina ajoi traktoria ja me sitten oltiin Nooran kanssa siellä perukoilla heittämässä paskaa. Pese omenat huolellisesti. Kuori ja poista siemen. Miksi se pitää pestä, jos ne kerran kuoritaan? Aika helpohko tehtävä, tosin työläs siinä omenankuorintavaiheessa. Että ihan pitkät selkälihakset meinas krampata, kun me 15 kiloa kuorittiin omenoita. Ja... Jos me kokeillaan tuommoinen yksi sahti. Voisiko se, lähtisiköhän se? Niin, pidetään kunnon perseet tässä. Joo. Nyt aletaan ryyppää. Ai, ai, ai! Niin. Mehän tehtiin siideriä pari jaksoa sitten, niin... Eiku niitä ei oo siideri, vaan sahti. Saisi siihen korkealle. Saisi, mä vähän sekoittelen. Kun tää on täältä tämmöstä. Hiiva. Niin. Anna olla se sieltä, se hiiva. Pitääks olla niin? Kyllä mä lähtisin sekoittaa. Älä lähde sekoittaa. Hämmentääks toi? Jori hämmentää mua. Ui vitsi, haisee pahalle. Älä haiste. On maiste. Kato, kato. Ilme on varsin lupaava. Tää on hyvä. No niin. Hei! Hyvä. Siinä se oli. Nyt aletaan juomaan. Ottais jätkät. Totta kai. Yes. Niin, äijät ois valmiina. Onks tää ruokaa? Onks ruoka valmista? Oi, oh. Me ollaan lantaa tuo heitä. Milloin syödään? Hyvä perse. Onpa hyvä. Mä otan hoitoon. Mut on makeetakin. Hillo on makeet. Ei missään ei ole sokereinen. Tää on tosi makea. Vähän liian makea. Niin isä on sokeri. Ei maista. Tää on en, se on hyvä, uskon teitä, se on hyvä. Mä laittaisin ihan pikkasen lisää. Ei, en laita. Mä koitan hämmentää. Me tehtiin siis omenakiisseliä ja mä muistan, meillä oli kaksi semmoista isoa purkkiä saatu tehtävästä hillosokeria. Ja totta kai, koska meitsi on siis ihan sairas sokerin ystävä, niin me tehtiin silleen, että jätkät oli, että hei, laitetaan tää toinen purkki vaan hillosokeriin. Niin jätkät laittoi sinne yhden purkin, niin mä kaadoin sinne vielä sen kokonaan toisen purkin. Ja jätkät pysäytti mut, lopeta Jakko, ei liikaa sokeria. Niin mä tein silleen, että mä annan 15 minuutin välein sieltä toisesta hillosokeripurkista, niin kaadoin aina tälleen. Siis tää suoraan kurkkuista hillosokeria oikeesti, koska mun niinku kädet tärisi, mun oli pakko saada sokeri. Kato hanhet! Kato! Älä juokse. Se on selkeästi impi ja lempi. Kyllä toi valkoinen on aina ensimmäisenä kytiksellä. Tervetuloa. Oh. Monta siitä oli 9, että illalla pitää löytää 9 ja kukko. Joo. Kova homma. Me ollaan pärjätty erinomaisesti keittiössä ja tytöt on pärjännyt erinomaisesti miesten hommissa. Elikkä just näin. Luulin, että me kuollaan nälkää, jos miehet menee keittiöön, mutta älä mitään, meillä on kuule... Omenahillo valmiina ja se on saanut loistavia, ylistäviä arvosanoja ja eilinen kalakeittokin onnistui ihan mukavasti, että yllättävän hyvin. Nyt se tapahtuu. Lypsy! Hei, perke. Nyt, Ilona? No Jaakko on vähän tommonen, sanotaan, se on vähän hätänä kaveri, että se suuttuu aika paljon niille lehmille, jos ne ei tottele. Ehkä se olisi vähän rauhattu. Eihän vuonna 2019, siis tuohon pitäisi olla narut kiinni ja lähteä kahville ja tulla sen jälkeen hakea uudestaan toi. Tää käsipelisysteemi, niin ei, se on ihan vanha-aikaista. Mä lähden härkeä. Au! Oi! Au! Mihin on sun? Suuttu. Kätteen. Niin se on. Suoraan kätteen. Kaikki maidot. Kaikki maidot hukkaa. Siis utaret tuntuu siis vähän samalta kuin pippeli. Se on totta. Utaret tuntuu semmoselta kylmän veden kikkeliltä. Okei, arvoisat farmilaiset, nyt on taas se paikka, kun pitäisi nimetä se yksi henkilö. Ei ole mikään helppo paikka, tässä on ystävystytty kaikkien kanssa. Sitten mä lähdin miettimään Riinaa siinä suhteessa, että sä oot hyvä tuo keittiössä, mutta sä et hirveästi ole vettä ja noita fyysiä hommia teet. Mä en tiedä, olisiko sulla halukkuutta niihin.
Voit sit tietysti jättänyt ne hommat väliin ja ne tehnyt keittiössä, vai onko sulla ollut aikaa edes niin? Nyt tulee Riinalle kova. Kauheasti niinku kerkeä sitten noihin muihin hommiin hirveästi. Et kannat, mä oon hoitanut koko ajan. No se on totta, se on totta. Siksi mä heitinkin sut pois laskuista. Oho! Amini osaa kyllä tämän hämmentämisen. Tilanteen haltuun ja tilanne oli käsin kosketeltava. Sitten mä otan niin ja mietin, että mikä ehkä siivittäisi mut pitkällä. Oi, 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 oi! Niinpä. Ehkä yksi vahvimmista lenkeistä. Sä oot tullut kovissa paikoissa, Jari. Kyllä. Nimeen sinut kaksentaistelu. Trappaa mikin parkettiin! Otetaan haaste vastaan. Nutella oli kato eilen tää, mutta ei enää. Miss Nutella? Ei nyt muuten etsitään sen. No niin, mähän sanon, että Nutella näyttelee roolia vielä. Täällä. Siellä löytyy! Oh. Anna mä teen. Okei. Okay. Ai viin, kattokin. Jalu veitsellä. Anna takas. Kistit pitäis löytää noin pari kanaa tosta vielä. Saatais tuonne kaikki kanat tonne häkkiin, niin päästäis ottaa sitten hanhet pihalle ja sivoamaan niiden häkkikunnon. Joo, tää oli ihan hullu epistola oikeesti. Me ei saatu siis noita niinku kanoja mitenkään. Siis ne alkoi jotenkin, ne muuttu tosi villiksi. Ne ei mennykään nää häkkiä takaisin. Me pelattiin hokia joo. Toi kana siis lähti lentoon ja lensi täysiin tohon seinään. Silloin varmaan tulee joku lievä aivotärräys. Silleen se täysii tuohon seinään, kun näette meidän ilmeisesti, mehän vaan repeillään tuohon siis silleen, että oli jotenkin niinku, enpä tiiä. Eihän pehtori kauhean tyytyväinen, jos sä kuulet, että kaksi kanaa on hävinnyt, mutta... Ei niin, kai niitä kanoja hukkuu, että pehtori pitää ymmärtää se, että farmilla sattuu ja tapahtuu. Siis, missä traktori? No silti hän on täällä tänään seksisymboli, pehtori! Oletko ne väijyä meidän duunit? Mä kävin siikaamassa kaikki jo tossa. Tosi eväät. Otan maistia siinä samalla. Ai että, meidän omenakiisseli. Oli muuten hyvä. Mutta ollaan saatu tehtyä ja kala on saatu. Joo, tää on ihan hyvä. Mut sitten pitäis vähän ruveta rätinkiä vetää yhteen teille. Meillä on katsonut taas semmonen homma, että pidetään markkinapäivät tällä kertaa. Oi, oi! Päästäänkö kauppaan? Eli siinä vaiheessa teillä ollaan nyt 120, 100, 160, mutta nyt on sitten semmoinen yksi, jos haluatte oikein kauppaa tähän, niin mulla on saunaa vaimesta, saatte 50, jos mä saan pitää se. Oho! Saadaanko me nähdä, mitä kaupas on ennen kuin me tehdään? Kyllä mä voin näille näyttää sen. Nyt härkäpapua. Niitä on kyllä. Kärpäspaperi, joo, niitähän me tarvittiin. Otetaan mitä 50 saa. Bisse sai 15 markalla. Otetaan nyt ainakin ne kaikki. Kiva, mitä valkataan. Jätetään kahvia ja lihataan sottamatta. Teillä on paljon kaljaa. Niin, se on totta. Joo, no menkääs muut sinne taksin. Pehtori, kun tuli ton kaupan kaana meille, niin pehtori varmaan luuli, että me tullaan aina ottamaan toi liha ja kahvi, kun oli niin kalliita. Mutta me tehtiin taas samalla tavalla kuin viimeksi, kun toi kauppa oli pystyssä. Otetaan kaikki muut, kun on niin edullista, koska fakta on se, että kyllä me selvitään ilman lihaa, koska mieluummin me otetaan vähän bissejä ja tommosta, koska hei, kun sä vedät oikeesti, meillä on 6 henkilöä ja meillä on 2 koppaa tossa bissejä, kun sä tinttaat oikeesti tohon naamariin sen 4 bissejä, niin mä voin sanoa, että se on ihan sama asia, kun me olisi nyt 20% viinaa. Se tumahtaa. Eli mitä sä nyt otit? Luettelepä sen, katsotaan. Eli mä otan noin oluet. Joo. Sitten tulee toi vilja. Otetaan tuosta, joo. Sitten tulee suklaa. Joo. Sokeri plus voi. Joo. Ja maustepaketti. Me saatiin aika hyviä tarvikkeet, millä voi leipoa. Me saadaan kaikki muu, jos mä laskin oikein. Niin, eli kaikki muu, paitsi kahvia, ei naudanlihaa eikä hiivaa. Kiitos, Pehtori, sä oot reilu mies. Äläkää mästätkö kaikkea yhdellä kertaa. Eipä! Vaikeeta. Ei, kiitos paljon. Edelleen kun finaalia kohti mennään, niin panokset kovenee ja täällä väki vähenee, että yhä suuremmat...
Sauna oli myös semmoinen paikka tuo kuvauksissa, missä usein sitten puolestaan, kun miehet meni saunaan ja naiset meni saunaan erikseen, niin se oli yleensä paikka, missä niin kuin aina tehtiin niin sanotusti uusia sotasuunnitelmia. En meinaas välttämättä pelin kannalta, mutta se oli kyllä paikka, mikä oli aika tärkeä meille. Mä muistan tuossa loppuvaiheessa, kun mentiin miesten kesken saunaan, niin se oli paikka, missä pystyi oikeasti ihan kunnolla avautumaan. Välillä semmoisistakin asioista, mitkä liittynyt farmiin. Jari Isometsällä isoja terveisiä tossa, kun muun muassa Jarikaa käytiin saunassa tonakin iltana pitkiä keskusteluita, niin se oli ehkä semmoinen itselle aika niin kuin, hyvä paikka rentoutua, ja Jari oli isähahmo saunassa, ja Amini oli vähän niin kuin iso veli, niin ne oli hetkiä, mitkä antoi voimia ton farmin keskelle. Helppoa ei ole Jarilla, mutta ei varsinkaan. Ja tässä myös nähdään kuvissa juuri farmilla ihan just sekoamisen partaalla oleva Jake. Kun katsotte ilmettä, niin sekoaminen on hyvin lähellä. Ei unohdeta kuitenkaan sitä, että kisa on koko ajan käynnissä tässä samalla. Amin, sä oot nimennyt aika kovan kilpailijan kaksin taisteluun. Mä tiedän, mitä tässä tapahtuu, mutta mä en ihan tarkkaan muista, että miten nämä asiat tässä niinku etenee. Niin... Pääset haastamaan itsellesi vastustajan. Jaakko, hyvä ystäväni, niin hänet mä otin heti pois laskuista, koska hän on ollut kaksi kertaa peräkkäin siellä. Ja siinä vaiheessa mä aloin miettimään Alinan ja Riinan tilannetta, että millä tavalla mä tämän ratkaisen. Riina ei ole koskaan ollut areenalla ja mä haluan tarjota hänelle sen ihanan elämyksen, mikä siellä areenalla on, koska fiilis on aivan mahtava. Siellä on hieno kilpailla, adrenaliinin virtaa ja tunnelma on niin tiivis, niin mä päätin sitten tällä perusteella ottaa, koska Alina on siellä jo ollut. Niin, Riina lähtee mun mukaan. Kiva päästä kotiin. Onko sulla semmoinen olo siis, että Jari on liian kova vastus vai? Sähän pääset valitsemaan tämän lajin. No joo, tai itse asiassa kyllä mä ajattelin, että mä voin lähteä kotiin. Mutta sä pääset valitsemaan kuitenkin lajin. Lähdet sä sinne nyt kuitenkin kamppailemaan sitten paikasta? En mä kamppaile. Mua ei jännitä eikä mulla mikään adrenaliini kulje missään muotoa missään areenalla. Mua ei voisi kiinnostaa vähempää nähdä mitä areenaa. Mä ehkä kuitenkin antaisin sulle vähän aikaa miettiä tätä hommaa ja sen takia mä lähetän teidät nyt sinne laavulle. Eli Jari ja Riina, te ette ole enää farmilaisia, vaan te olette kaksin taistelijoita. Teidän tulee siis pakata tavarat ja poistua farmilta. Ja tässä nähdään. Nyt tulee oikeasti aika likainen temppu. Riina oli ollut ton koko farmiajan meille muille mukava tyyppi ja oli hienosti hoitanut keittiöä ja oli leiponut ja antanut kaikkensa tuo keittiö Saran lähdön jälkeen. Mut kun Riinalle kerrottiin, että Riina joutuu kaksintaisteluun, niin Riina oli tuonut meille siis nämä ainoat Uno-kortit tonne farmille. Ja kun Riina nimettiin kaksintaisteluun, niin Riina otti meidän kaikkien nenän eessä tossa keittiössä, että minä palataan muuten nää noi Uno-kortit messiin. Ja siinä vaiheessa mä heitin tällaisen kysymyksen ilmoille, että hetkinen, että mihin sä oot viemässä noita Uno-kortteja? Niin Riina sanoi, että hän ottaa ne mukaan. Ja hän otti siis likaset ja hajonneet meidän ainoan aktiviteetin Uno-kortit tuot mukaan kostoksi siitä, että hän joutuu kaksin taisteluun. Niin kuten Ami sanoi äsken haastattelussa, anteesi Riina, sä oot hyvä tyyppi, mut pakko sanoa, että me ei meni ihan sikapaasti kyllä kaikille fiilis. Sitä en minä tiedä ollenkaan, mikä tää käänne on, että näin hän tossa ilmoitti ja... Toivottavasti mieli vielä muuttuu. Täällä laavulla on aikaa miettiä, koska kyllähän olisi kiva areenalla kilpailla ja sitä varten mä oon tänne lähtenyt. Jari ja Riina on tullut lajivalinnan aika. Aikaisemmin Riina tuolla farmilla, niin sä olit aika lailla huonolla fiiliksillä ton Jarin haaston suhteen. Mikä sulla on nyt fiilis? No edelleen vähän sama fiilis kyllä, että tosiaan en ole lähdössä taistelemaan. Okei, eli sä haluat puhaltaa niin pelin poikki omalta osaltasi? Kyllä joo, mä puhallan pelin poikki omalta osaltani tässä ja nyt. Miten sä oot päätynyt tähän ratkaisuun? Mikä on syy? Miksi sä haluat jättää tämän kisan kesken? No viimeiset päivät farmilla oli sen verran tukalat ja henkilökemioista johtuen, niin jonka vuoksi vaikka voittaisin tämän taistelun, niin en haluaisi sinne palata. Jonka vuoksi annan mielelläni tuon voiton Jarille ja poistun itse takavasemmalle. Ehkä mä voisin tässä kohtaa heittää tämmöisen kommentin, että okei, että Riina ei halua nyt palata farmille jonkunnäköisten henkilökemioiden vuoksi. Mä en nyt muista ihan tarkkaan, mitä siellä oli tapahtunut. Mä en viittinyt sanoa väärin, mutta jotenkin mä muistan, että siellä olisi ollut jopa naisten keskuudessa jonkunnäköistä kränää. Mä en nyt ihan varma, mitä siellä oli tapahtunut, mutta anyway... Jos Riinaa ei oltaisi nimetty, niin mä veikkaan, että Riina tällä hetkellä ihan tyytyväisenä
söis omenakiisseliä siellä farmilla. Että tää on vähän nyt niinku... Tästä tulee vähän outoja fiiliksiä varmaan myös teille katsojille. Näin se on. Joo, olihan se vähän yllätys ja vähän tylsää oli tulla sieltä sitten ilman kilpailua pois. Että se kilpailun jännitys oli jo vähän niin kuin alkoi pikkuhiljaa tuleen pintaan ja odotti sitä, että pääsee areenan valoihin. Ja ehkä vähän mietin sitä, että miten tämä porukka sitten reagoi, kun onkin tämmöinen yllätysratkaisu. Riina, sun matka farmilla päättyy nyt sitten tähän. Ja johtuen tästä lähtötavasta, niin sä et saa nimetä seuraavaa torpparia. Mm-hmm. Mutta sen sijaan sä pääset nyt lähtemään kotimatkalle. Jos nyt nopeasti puretaan tää niinku Riinan luovuttaminen, niin sanotaan näin, että mä epäilen, että tässä vähän niinku tavallaan kävi nyt niin, että Riina oli aikaisemmin oli niin kuin ollut tuolla kaksintaistelussa, kattonut kaksintaisteluita. Nyt kun se paikka tuli itselleen, niin nyt sit ihan oikeesti suoraan sanoen, niin nyt niin kuin kakattiin housuun. Siltä se niin kuin vaikuttaa väkisinkin. Ja sanotaan näin, että musta tuntuu, että Saran lähdön jälkeen, kun Riina sai paikan tuolla keittiössä, niin Riina ehkä luuli, että hän on koskematon. Ja sen takia Riina luulee, että hän täytyy olla nimeä. Ja Riina voi lasketella tosta noin vaikka kuinka pitkälle. Mutta Riina ei ymmärtänyt sitä, että tää on kilpailu. Niin mun mielestä, kun mä oon itse ollut kaksi kertaa tuolla kaksintaistelussa, rehdisti ohjelman, formaatin ja kilpailun niin kuin puitteissa taistelu itseni eteenpäin, niin mun mielestä toi oli siis täysin naurettavaa, että Riina luovutti kilpailun. Totta kai kaikilla on henkilökohtaiset tunteet ja fiilikset. Aina saa viheltää pelin poikki. Mä en sano sitä, mutta jotenkin toi vaan kieltämättä vähän ihmetytti. Mutta haluan myös antaa lämpöä ja rakkautta, että myös on erittäin rohkeeta viheltää peli poikki. Mutta paljon tossa oli semmosia elementtejä, minkä takia se hieman ihmetytti. Yllätys. Jäi se hillopurkki tuomatta, niin... Älä, me just kuviteltiin, että... Tervetuloa takas. Kiitos. Welcome back. Meillä on pullat uunissa. Hyvä. Oliko pitkä laavupäivä? Oli pitkä, todella pitkä. Joo. Kuka on seuraa torppari? Onks me enää torpparia olemassakaan? Ai. No kyllä sinne olisi kolme mahtunut, mutta Jari ei pitänyt ajatuksesta. Mä oon ainoa, kuka ei vielä torppari ollut tästä meidän jengistä. Ja... Mä oon loppuun, mä pääsen himaan. Koko ajan farmilla puhutaan enemmän ja enemmän siitä, että 30 on niin sitä ja tätä. Mä oon lähempänä voittoa. Vitsi, tää peli on kovasti käynnissä. Hei! Ei oo enää pitkä matka oikeesti siihen, että me nähdään Farmin finaali. Nimittäin tässä oli 7. jakso. Mihin Jaakko Parkkalin matka Farmilla tulee päätymään, sen näyttää meille sitten puolestaan taas ensi viikon jakso. Joten tässä vaiheessa mä pyydän teitä kaikkia laittaa meikäläisen kanavan tilauksia. Laittakaa ilmoitukset päälle, niin saatte aina ilmoitusta, kun tulee uutta videota. Me nähdään seuraavassa videossa, ei mitään muuta kuin rakkautta. Moi!